Niin, morjens Pano. Morjens. Kakkoskeverikausi alkaa jo olla hyvin startannut, mutta lähdetään ihan aluksi siitä niin, että millä mielellä tähän kauteen niin kuin ylipäätänsä lähdettiin. No ihan hyvällä mielellä, että isompi ryhmä kuin viime vuonna ja ehkä vähän niin kuin taas vuoden kokeneempi ryhmä ja ennen kaikkea niin kuin semmoinen laajuus siinä oli hyvä ja ihan hyvin treenattu talvi suurimman osalta, että niin kuin valmistautuminen meni ihan kohtalaisen hyvin. Mites nyt sitten alkukauden otteet ja ottelut, niin mitäs mieltä niistä? No ei vielä oikein ihan semmoista, niin kuin, sanotaan nyt edes kiitettävää suoritusta olla saatu tehty, että vasta perushyviä pätkiä, 50 minuutin pätkiä siellä täällä, mutta ei niin kuin kokonaisia matseja vielä ihan semmoista hyökkäys- eikä puolustuspeliä, mitä olisi tavoitteena, mutta sanoit, mistä johtuu, että ei ole vielä startannut kunnolla? No en oikein osaa. Kyllä sitä on tosi, ne on semmoisia yksittäisiä juttuja, mitä on sitten niin aina yritetty yksi kerrallaan parantaa, että jossain vaiheessa ne kaikki yhtä aikaa kohdalla ja loksahtaa, niin ehkä sitten näyttää hyvältä. Miten alkukauden otteesta niin pelaajakohtaisesti ainakin hyvin on näkynyt se, että oma aajunnu Akseli Haapalainen on noussut avauskokoonpanoon aika pitkälti, niin miten kommentoit, että on, niin kuin, oliko odotettavissa jo näin nopeasti kehitystä? Oli odotettavissa, mutta ei ehkä ihan just näin nopeasti. Kyllä Akseli on niin kuin ollut tosi hyvä, kun on, joka kerta kun on pelannut ja semmoinen niin kuin sen tyyppinen pelaaja, mitä tuohon sopii, että pystyy pitämään palloa ja pystyy samalla menemään eteenpäin ja tekee hommia molempiin suuntiin ja on niin kuin pelannut kyllä tosi hyvin ja toivottavasti jatkaa samaa mallia ja tuosta kun saa enemmän pelituntumaa miesten tasolla, niin vielä pystyy petraamaankin. Mitäs muuta kommenttia uusista pelaajista? Tero on nyt ollut loukkaantunut alkukauden, mutta Niko ja Jusu ainakin on pelannut. No Jusun kanssa on vähän pelipaikan kanssa vielä tuossa tekemistä, mikä se paikka sitten on. Ja Tero tosissaan ei ole vielä kertaakaan ollut semmoista kunnosta, että voisi pelata tänään jo toivottavasti jotain minuuttia pystyy. Niko nyt on ollut melkein joka maalissa mukana, mitä me on tehty. Että ja tietenkin Niko itse ainakin toivoo, että tietenkin siitäkin vähän useamman niistä ei aina syöttöä. Aivan. Ehkä nyt kun on yksi paikallisottelukin takana, niin mitä odotetaan tämän kauden paikallisottelulta? No varmaan tuon tyylisiä kuin toi oli. Olihan se jo tiukempi, tasaisempi vääntö kuin viime vuonna. Että päästiin jotenkin, tai jouduttiin juoksemaan ja tekemään niin hommia kunnolla molempiin suuntiin verrattuna niin viime vuotisiin. Että on jäpsynyt selvästi parempi porukka kuin viime vuonna. Mites nyt tämän sanotaan kesäkuun tavoitteet, että mitä pitäisi saada aikaiseksi? No nyt noin muutama loukkaantunut, niin kuin Koivu Onni ja Tero tuosta, kun saadaan mukaan, niin se nyt on se tavoite, että saadaan ne olisi tässä niin kesäkuun aikana pikkuhiljaa treeniringissä ja pikkuhiljaa peleissäkin mukana ja muuten niin kuin pelillisesti, niin tuommoista vähän niin kuin rytmittämistä, että milloin mennään eteenpäin, milloin pidetään palloa, siinä meillä on koko ajan tekemistä ja ehkä iso juttu sitten toi puolustuksen tommoinen varmuus, että siellä ei tule semmoisia helppoja maaleja niin kuin viimeksi vastustaja pääsi koko ajan ihan ilmaiseksi johtoon. Jees, kiitoksia tästä näin ja palataan taas kesäaikaan. Kiitoksia.